No. Käydään näitä nyt. Piano. Se on vain piano. Sieltä tulee pianon ääni. Sitten todella rock kautta katuuskottava niin sanottu humppa oiva. Korkin oiva. Vanha sotaratsu. Mukana yli 10 vuotta muistaakseni ainakin. Toiminut luotettavasti, ehkä siksi on edelleenkin kalustossa, ja kun on yhden laitteen kerran oppinut, niin mitäs sitä nyt sitten suotta vaihtamaan. Oivasta lähtee MIDI-piuhalla MIDI-tietoa näihin soundimoduleihin, nämä tässä. Sieltä tulee sitten syntikka. Kaikenlaisia mattosoundeja, liidisoundeja ynnä muita. Oivasta itsestään ei tuu kuin ihan muutama soundi. Sitten tässä on pikku mikseri. Elikkä tonne miksaajalle lähtee sitten vaan stereolinja. Elikkä kaikki koskettimet, moduulit ja muut miksataan tässä valmiiksi. Ei tarvitse sitten vetää tonne etupäähän piuhoja kovinkaan kauheasti. Sitten nyt ei ole matkassa. Mä oon urkuna käyttänyt Voxin Super Continental urkua, vanhaa 60-luvun italialaista peliä. Tää urkuasia on nyt hoidettu. Vox on vähän niinku huilimassa, se ottaa aina vähän siipeensä tuolla. On hiukan hauras peli, niin tuolta Proteuksen moduulista tulee ihan perus presettiurkusoundit tähän Leslien pedaaliin. Aikaan saaden Leslien efektin, ja sitten siitä lähtee sitten paluulinnet mikseriin, ja urkuhommat on hoidettu sillä tavalla nyt tällä kertaa. Ei se Voxille vedä vertoja, mutta ihan käytännön syystä tällä kertaa mennään nyt tällä tavalla. Ja edellisellä kiertueella oli sitten mukana vähän muutakin siellä Korgin semmonen vanha minikork monosynaa, joka on, niin kuin, on vähän niin kuin köyhän miehen versio minimuukista. Mutta tällä kertaa tosiaan niin tää on vähän yksinkertaisempi setappi ja siinä varmaan kaikki oleellinen. Sä oleellisimman esitellyt. Minkä? Toi. Ai tämä? Tämä on Latin percussionin tamburiini. Tää on ilmeisesti Janne, koska tää on tämmönen Onko tää minun? Tää on siis, eikö tää haikkaan laitettava? Joo. Joo. Tää ei oo itse asiassa mikään älyttömän käytännöllinen. Hankala pidellä, mutta kyllä se menee. No sitten tämä. Atena olympialaisten aikaan oli Iltalehdessä tai Iltasanomissa uutinen tasavallan presidentti Tarja Halosen vierailusta kisajoukkueen luona, eli hän oli käynyt tervehtimässä Suomen melontamaajoukkuetta, ja joku älypää lehdestä oli sitten tekaissut tommosen otsikon. Sellaista heko hauskaa. Kiitos käynnistä, tervetuloa uudelleen. Miten kerro vielä hinta? Siis sinun? Paljon sinä maksat? En minä muista. Paljon minä maksan? Sulla on niin vähän, että ei kestää kertoa. Niin. Nää ostaa sut 7 000. Nää, Jussilla on kalliimmat kamat. Ei maha mitään. Ei voi mitään. Jussin vehje on kalliimpi. Jussin vehje on kalliimpi. Mutta kestän sen, ainakin yritän. Okei.